Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille and warmly welcome into our meditation preparing the way for the Christ. Sydämellisesti tervetuloa tähän mietiskelyymme Kristuksen jälleen tulemisen valmistamisen mietiskelyyn. This is the meditation that Master D.K. has been written, and he is asking us to do this every Thursdays, which is the day of Jupiter, the second ray day. Mestari D.K. pyytää minut tekemään tämän kirjoittamansa mietiskelyn joka torstai, joka on Jupiterin päivä, eli toisen säteen päivä. Always we have been reading from the book Reappearance of the Christ in the beginning, and so we are doing again, and we are reading from chapter 3, World Expectancy, and this is coming around the page, which start in the very end of the page 42. Olemme myöskin lukeneet kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen, ja niin teemme nytkin luvusta 3, maailman odotus, ja sivulta 42 lopusta. True religion is again emerging in the hearts of men in every land. Tosi uskonto on jälleen nousemassa esiin ihmisten sydämissä kaikissa maissa. This recognition of a divine hope and background may possibly take people back into the church and into the world of faiths. Tämä jumalallisen toivon ja taustan tiedostaminen voi kenties johtaa ihmiset takaisin kirkkoon, maailman uskontoihin, but it will most certainly take them back to God. Mutta varmimmin se tulee johtamaan heidät takaisin Jumalan luo. And we can see that thirst everywhere. Ja voimme nähdä tuon henkisen janon kaikkialla. Religion is the name, surely, which we give to the invocative appeal of humanity, which leads to the evocative response of the Spirit of God. Uskonto on varmuudella nimi, jonka me annamme ihmiskunnan avunpyynnölle, joka saa Jumalan hengen antamaan vastauksensa. The Spirit works in every human heart and in all groups. Tämä henki työskentelee jokaisessa ihmissydämessä ja kaikissa ryhmissä. It works also through the spiritual hierarchy of the planet. Se toimii myös planeettamme henkisen hierarkian kautta. It impels the head of the hierarchy, the Christ, to take action, and the action which he is taking will lead to his return with his disciples. Se pakottaa hierarkian päämiehen Kristuksen ryhtymään toimintaan, ja hänen aloittamansa toimintaan johtaa hänen paluuseensa hänen oppilaittensa kanssa. The idea of the return of Christ is a most familiar one, and the concept of the Son of God returning in response to human need has its place in the teaching of the majority of the world faiths. Ajatus Kristuksen paluusta on mitä tutuin, ja käsitykselle Jumalan pojasta, joka palaa vastauksena ihmisen tarpeeseen, on paikkansa useimpien maailman uskontojen opetuksessa. Ever since he apparently departed to the sphere where the faithful have put him, little groups of these people have reasoned themselves into the belief. Aina siitä saakka, kun hän näennäisesti lähti siihen piiriin, johon uskolliset hänet asettivat, näiden ihmisten pienet ryhmät ovat järkelleet itsensä uskomaan, that on such and such a date he will come back. And ever their prophecies and expectancies have been doomed to failure. Ja että sinä ja sinä päivänä hän on palaava, mutta heidän ennustuksensa ja odotuksensa ovat aina olleet tuomitut epäonnistumaan. Excuse me. He has not come. Hän ei ole tullut. Such people have been laughed at by the crowd and rebuked by the intelligent. Rahvas on nauranut sellaisille ihmisille ja älymystö on moittinut heitä. Their eyes have not seen him, and there has been no tangible indication of his presence. Heidän silmänsä eivät ole nähneet häntä, eikä hänen läsnäolostaan ole ollut mitään todellista merkkiä. Today thousands know that he will come,
that plans for his coming are already set on foot, but they set no date on or hour. Tänään tuhannet tietävät, että hän on tuleva, että suunnitelmat hänen saapumisekseen ovat jo laaditut, mutta he eivät aseta mitään päivämäärää taikka tuntia. The time is known only the 2 or 3, but in such an hour as ye think not he will come. From Matthews. Vain 2 tai 3 henkilöä tietävät ajan, sillä ihmisen poika tulee hetkellä, jota ette aavista. Matteus. A truth hard for the orthodox thinker of any faith to accept is the fact that Christ cannot return. Kaikkien uskontosuuntien oikeaoppisten ajattelijoiden on vaikea hyväksyä tosiasiaa, että Kristus ei voi palata. Because he has always been here upon our earth, watching over the spiritual destiny of humanity. Koska hän on aina ollut täällä, maamme päällä seuraamassa ihmiskunnan henkistä kohtaloa. He has never left us, but in physical body and securely concealed, though not hidden, he has guided the affairs of the spiritual hierarchy. Hän ei ole koskaan jättänyt meitä, vaan fyysisessä ruumissaan ja turvallisessa paikassa, mutta ei kätkettynä hän on opastanut henkistä hierarkiaa. Of his disciples and workers who are unitedly pledged with him to earth service. Hänen oppilaitaan ja työntekijöitään, jotka ovat yhteisesti hänen kanssaan lupautuneet maan palvelemiseen. He can only reappear. Ja hän voi ainoastaan ilmestyä uudelleen. That is the main reason for all of us, for this incarnation, to be the forerunner for his coming. Ja tämä on meille kaikille se syy, miksi olemme syntyneet, miksi olemme tulleet joukoittain täyttämään paikkamme edelläkävijöiden ajassa ja valmistamaan hänen tulemisensa tietä. So now we will go into our meditation, ja nyt aloitamme mietiskelymme. We start by breathing white light few times in your own rhythm. Aloitamme hengittämällä valkoista valoa omassa rytmissämme muutaman kerran. Breathing in the light of the soul. Hengittäen valkoista valoa, sielun valoa. After achieving alignment, the inner poise, see each of your co-disciples in that light. Kun olet saavuttanut virittäytymisen ja sisäisen tyyneyden, näe jokainen kanssaoppilaasi tässä valossa. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of this group. Näe rakkauden ja hyvän tahdon kulkevan tämän ryhmän läpi. And also focus on your triangles and see the flow of love and goodwill through your members of the triangle. Ja myöskin näe rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmion jäsentäsi kautta. TK has been setting forth some questions, and those who have been following the meditation, you know by heart already this, but every time we try to go deeper and deeper. Nyt on seuraavana kysymyksiä, joita mestari DK on asettanut, ja vaikka oletkin käynyt tätä mietiskelyä useasti läpi ja ehkä osaat jo ulkoa nämä kysymykset, anna itsesi mennä joka kerta aina syvemmälle. As a member of the New Group Oval Service, what is your fixed intention? At this time,
when you are in deep relationship with your soul. Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on sinun tämänhetkinen erityinen ja pysyvä aikomuksesi, kun olet sielussasi syvässä yhteydessä? Number 2. Is your concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention as far as you are permitted to know it? Onko sinun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräsi linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kuin sinun on siitä sallittu tietää? Three. Have I in my own personal daily life earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta, eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka nyt ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? And stage 2, vaihe 2. This is now the most important affirmation for all of us. Ja nyt seuraavaksi kaikista tärkein affirmaatio meille. And we say this in the light of the soul. Ja sanomme tämän sielumme valossa. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Stage 3, vaihe 3. Let us visualize the world situation as best we can in terms of our major world interest, and with what knowledge of world affairs we may possess. Visualisoikaamme maailman tilanne nyt niin hyvin kuin kykenemme. Sen mukaisesti, mikä on pääasiallisen kiinnostuksemme ja mitä tietoa meillä maailman asioista on. We see the mass of men everywhere glowing with a dim light. Nähkäämme nyt kaikkialla ihmismassat hehkuvan himmeää valoa. And now here and there points of brighter light. Ja nyt siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, where the members of the new group of world servers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja nyt siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssi-ihmistensä hyväksi.
Now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Visualisoin nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe se virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. And let us say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme nyt ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light, within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin, laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Nyt pohdiskele Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo sama suuri identiteetti. Now reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Pohdiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. It is a known fact that he will come, for sure, when certain things has been reached in humanity. On tietty asia, että hän tulee, koska määrätyt asiat ovat saavutetut ihmiskunnassa. When a measure of peace has been restored, kun tietty määrä rauhaa on saatu aikaan. When the principle of sharing is at least in process of controlling economic affairs, kun jakamisen periaate on vähintäänkin prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita, and when churches and political groups have begun to clean house, ja kun kirkot ja poliittiset ryhmät ovat alkaneet siivota omia toimiaan. And that we are seeing at least in Roman Catholic Church, ja tämän me ainakin näemme Rooman katolilaisessa kirkossa.
And let us now say the second stanza. Ja lausukaamme nyt seuraava stanza. From the point of love, within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin, palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. We realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Huomioimme, että siinä määrin kuin kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. And let us say the third stanza. Ja lausukaamme nyt kolmas stanza. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. And again, now we ponder on what we can practically do during the coming week. Nyt pohdiskelemme jälleen niitä käytännön toimia, mitä voisimme tehdä tulevalla viikolla. To further the preparations for the coming of the Christ, edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista. We remember that we are part of a group of working forerunners who are called at this time to act and to do their part in the plan. Me muistamme, että olemme osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää, jotka ovat kutsutut tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osansa suunnitelmasta. In the presence of the angel, make a definite plan for the coming week. Enkelin läsnäolossa tee tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. Determine how you will help in the preparations and write your plan down. Ja päätä mielessäsi, kuinka autat valmisteluissa ja kirjaa ne ylös. We will have 3 minutes silence ja pidämme 3 minuutin hiljaisuuden.
Master DK is asking us to start to study energies. Mestari DK pyytää meitä opiskelemaan energioita. Let us try to really respond to the vibrations of the Christ. Pyrkikäämme todellakin vastaamaan Kristuksen värähtelyihin. As said, he has never left us. Kuten sanottu, hän ei ole koskaan meitä jättänyt. Let us remember the fact, the truth, what he has said, that he would be gathered, or he would come, be present, if two or more would call him and gather in his name. Hän sanoi, että hän olisi läsnä, jos 2 tai useampi kutsuisivat häntä ja kokoontuisivat hänen nimessään. So let us now commit ourselves and this coming week in his name and let us call him. Omistautukaamme nyt hänelle tämän tulevan viikon aikana ja kutsukaamme häntä. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name. Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi. Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. And let us now sound Om, the sacred word, 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3 kertaa
dedicating the threefold personality to the work of the coming one. Omistakaamme nyt kolminainen persoonallisuutemme tulevan pyhän työhön. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. Let us continue our work every day persistently. Jatkavaamme työtämme joka päivä tiukasti. Let us try to every day align with your co-workers, with the workers of light around the world, and understand that we are the ones who needs to keep the invocation open. Jatkatkaamme työtämme virittäytymällä kaikkiin valotyöntekijöihin, kanssatyöntekijöihin joka päivä kaikkialla maailmassa. Ja muistaen, että me olemme ne, joiden täytyy pitää kutsua yllä. The science of invocation is something what we need to ponder on all the time. It is a coming science, and it is opening the way for us back to God, back to home. Tuo tulevaisuuden tiede, invokaatioiden tiede, auttaa meitä menemään takaisin kotiin. And it is one part of the science of approaches, ja se on myöskin lähestymisten tieteiden yksi osa. So let us define within us what does it really mean, and thus remember that we will fulfill that part in our work, that we open the way for humanity. Ylläpitäkäämme itsessämme ymmärrystä, mitä se tarkoittaa, ja sen tähden muistamme tehdä joka päivä työtä avataksemme tie ihmiskunnalle. And tomorrow we continue with dissipating clamor meditation, and that is webinar, and it is coming in English at the same time, 6 a.m. GMT. Ja huomenna jatkamme ihmiskunnan harhojen hävittämisellä. Se tulee englanniksi ja se on webinaari. Ja alkaa kello 8 Suomen aikaa aamulla. So have a beautiful day. I must tell you, here in Finland is just divine spring days. The birds are singing, sun is shining so strongly, and these resurrected energies are fact here. So if you are anywhere where clouds are hanging grey, just please come here. It will be uplifting you. Ja täällä meillä Suomessa on todella aivan uskomaton sää, ainakin täällä etelässä, että jos jossakin päin Suomea on pilvet matalalla, niin tulkaa tänne etelään. Se varmasti kohottaa jokaisen mieltä. So, beautiful day, lots of love from Finland to all of you. Oikein ihanaa päivää, paljon rakkautta kaikille. Namaste.
We